fade away. A new pair of shoes, it's a cure against the blues, but you have to do it every day. Hei, olen Coco de Noir Pin-Up-karakesta ja sain teiltä pyynnön tehdä video tyllihameista. Eli nyt kerron siitä, minkälaisen tyllin valitset mekon tai hameen alle, mikä pituinen sen kuuluu olla, kuuluuko se ehkä näkyä sieltä mekon alta ja niin edelleen. No lähdetään ihan ensimmäiseksi liikkeelle siitä, että miksi tänne mekon tai hameen alle puetaan se tylli. Tässä on mallinukella päällä tällainen aika runsas kellohelma, missä ei ole sitä tylliä alla. Ja minulla taas tässä oman runsaan kellohelmani alla on se tylli alla. Ja näettekin sen eron siitä helman ihan tässä figuurissa. Eli tyllihameen ideahan on se, että se kohottaa tämän helman, nostaa sen kauniisti pystyyn. Ja vielä kun se tekee sen, eli se helma lähtee levenemään tästä vyötäröltä alaspäin, jolloin se näyttää leveämmältä se helma, niin silloin meidän vyötärö näyttää kapeammalta. Eli se on se syy, miksi haluat käyttää tyllihametta siellä mekon ja hameen alla. Meillä pin-up-naisilla nämä kellomekot ovat aika yleinen vaate. Ja miksi niitä näkyy nimenomaan pin-up-tyyliä harrastavilla naisilla on se, että ne tulivat muotiin vuonna 1947, kun Christian Dior lanseerasi Pariisissa New Look-mallistonsa. Ja tämä mallisto sai nimenomaan New Look-nimen siksi, että se oli aivan erilaista kuin 40-luvun muoti. Ja nyt oli naisilla vihdoinkin lupa olla naisellisia, tuoda sitä vyötäröä esiin, silloin tuli korsetit takaisin muotiin. Ja se kellohelma oli nimenomaan se, mikä erotti isosti sen 40-luvun muodin 50-luvun muodista. Eli kun meillä on päällä nämä ihanat kellohelmaiset mekot ja hameet, niin ne ovat saaneet inspiraationsa nimenomaan sieltä 50-luvulta. Tämä muoti lanseerattiin vuonna 1947, mutta se määritteli sen koko 50-luvun muodin. Ja tässä näettekin sen eron, kun olen tämän mallinuken mekon päälle pukenut tämän tyllihameen. Siellä on nyt ihana monikerroksinen tylli, joka sitten kohottaa sitä helmaa. Ja kun tässä liikahtelee, niin se tylli saattaa sieltä hienoisesti näkyä. Mutta se idea, tai sellainen sanotaan, kun puhutaan vintage-pukeutumisesta, niin tylli on silloin alushame. Ja silloin ei ole tarkoitus, että se tylli näkyy sieltä kovinkaan suurta suikaletta, että sitä näkyisi tosi paljon. Vaan idea on nimenomaan se, että ne helmat ovat saman mittaiset. Eli kun mä tässä liikun, niin te voitte nähdä sen tyllin, kun mä hieman ehkä käytän tätä helmaa, mutta periaatteessa se ei roiku sieltä niin kuin useita senttejä, se ei näy sieltä niin kuin paljon. Ja se on nimenomaan vintage-tyylistä ajattelua, että se tylli on alusvaate, vähän niin kuin rintaliivit tai korsetti, niin tylli on samalla käytettynä mekon alla alusvaatteena ja sitä ei haluta esitellä sieltä liikaa, että se on vaan sellainen hienovarainen vihjaus. Mutta usein näkee kyllä, että naisilla näkyy se tylli ja se saattaa näkyä sieltä tosi paljonkin. Ja onko se sitten oikein tai väärin, niin itse olen sitä mieltä, että ei pukeutumisessa ole sellaista, että mikä on oikein ja mikä on väärin. Koska pukeutuminen on itsensä ilmaisua ja meillä on oikeus kaikilla ilmaista itseämme juuri sillä lailla, kun me halutaan. Ja jos minun mielestä näyttää siltä, että minun mekko näyttää vaikka paremmalta, niin että se tylli näkyy sieltä reilusti, niin kyllä minulla on oikeus pukeutua sillä lailla ja niin on sinullakin. Mun henkilökohtaiseen makuun, niin mä itse pidän siitä, että se tylli ei näy sieltä. Mun silmään se ei näytä hyvältä, mutta jos se näyttää hyvältä sinun makuus ja silmään, niin tee se, totta kai teet sen. Eli se, että se on se sääntö, että nämä helmat ovat samanpituiset, niin se perustuu nimenomaan sinne vintage-pukeutumissääntöihin. 50-luvulta ehdottomasti se tylli ei näkynyt sieltä, vaan sen funktio oli nimenomaan se helman kohotus. Ja jos haluat taas nimenomaan olla niin kuin uskollinen sille 50-luvun ajankuvalle, niin silloin se on tärkeää, että se tylli ei sieltä näy. Mutta jos taas haluat olla luovempi ja ilmaista itseäsi, niin katso mikä sinun silmään näyttää hyvältä ja pukeudu juuri niin. Ja
vielä kun puhutaan siitä, että saako se tyyli näkyä sieltä helman alta vai eikö, niin toki on myös olemassa sellaisia mekkoja, joissa se sellainen tyllikaitale on ommeltu siihen mekkoon mukaan niin, että se näkyy sieltä noin 10-15 senttimetriä. Eli silloin se kuuluu siihen puvun designiin, se, että siellä on sellainen yleensä joku vähän kontrastivärinen tyllikaitale. Mä en itse omista yhtään sellaista, joten mulla ei valitettavasti ole sellaista konkreettista esimerkkiä teille näyttää, mutta jotkut valmistajat tekee niitä sellaisiakin mekkoja, missä on valmiiksi sellainen reilusti näkyvä tylli. Ja jos se on sinun makuusi, niin siinähän on yksi tapa, millä se tylli nyt joka tapauksessa näkyy sieltä. Eli vaikka on olemassa se sellainen vintage-pukeutumiseen perustuva sääntö, että näiden tyllien tulee olla yhtä pitkät, niin kyllä löytyy erilaisia tapoja rikkoa sitä. Ja mulla esimerkiksi mun omassa mallistossa, semmoisessa hääpukumallistossa, minkä mä just tuossa suunnittelin viime vuoden loppupuolella, niin siinä mulla on esimerkiksi sellainen mekko, missä se päällikangas on siinä ylhäällä ja jatkuu alas, mutta siinä helmassa onkin sen päällikankaan päällä vielä reilusti monta kerrosta mustaa tylliä, jolloin se tylli tuo siihen sellaista vähän niin kuin sellaista juhlavuutta mun mielestä lisää ja niin kuin on tosi kivan näköinen. Eli kyllä niin kuin tyllihän on loppujen lopuksi vaan kangas ja se, että miten sitä käyttää, niin sehän on mielikuvituksesta kiinni. On hyvä tiedostaa ne säännöt, mitkä liittyy siihen vintage-tyyliseen pukeutumiseen, ja jos niistä haluaa pitää kiinni ja haluaa pukeutua niin kuin niiden vintage-pukeutumisen sääntöjen mukaan, niin silloin ne tyllin helmat on tylli ja se mekon tai hameen helma on ehdottomasti yhtä pitkät. Mutta sitten jos haluaa lähteä leikittelemään ja toteuttaa vähän modernimpaa tyyliä, niin sittenhän sitä vaan taivas ja oma mielikuvitus on siinä oikeastaan rajana, että kuinka paljon se tyyli sieltä näkyy ja miten se näkyy ja missä se näkyy ja mikä värisenä se näkyy ja niin edelleen. Näitä tyllihameita tehdään myös eri värisinä. Eli se on myös yksi asia, jolla voit hieman leikitellä siinä pukeutumisessa. Voit valita joko sellaisen tyllin, joka sopii hyvin tänne puvun väriin, tai voit valita vaikka täältä mekosta jonkun värin, jota sitten korostat siinä tyllissä. Eli vaikka tämän mekon alle voisi laittaa vihreän tyllin tai vaikkapa tuommoisen viininpunaisen tyllin, jolloin siihen tulisi vähän erilainen viba sinne alle. Eli tyllien väreillä voi myös tuoda sellaista kivaa twistiä sinne pukeutumiseen. Ja vaikka se onkin se sääntö, että ne helmat ovat samanpituiset, niin tosissaan se pikkuisen tylli kuitenkin vilahtelee sieltä kun liikkuu, jolloin että siellä onkin vähän erivärinen tyyli, niin tuo aika kivan säväyksen siihen pukeutumiseen ja sellaisen kivan huomioon ja yksityiskohdan. Perusvärejä näissä tylleissä on yleensä valkoinen ja musta, eli jos haluat niin kuin lähteä liikkeelle jostain, niin kannattaa minun mielestä hankkia nimenomaan valkoinen ja musta tylli. Ja näitä tyllihameita on 2 eri pituutta. Eli niin kuin huomaatte siinä nyt, niin tämä mallinukella oleva mekko, se on pidempi kuin tämä, mikä minulla on päällä. Ja meillä Pinokarakessakin on oikeastaan 2 pituisia mekkoja. Esimerkiksi tämä mekko, mikä mulla on nyt päällä, tämä on meidän kevään ja kesän 2017 tämmöinen limited edition mekko, joka on tulossa meille myyntiin kaikkien teidänkin saataville. Ja tämä on sellainen, joka on juuri tähän polven yläpuolelle tai polven päälle tuleva mekko. Ja silloin tämän mekon kanssa sopii tämä meidän lyhyempi tylli. Se on meidän verkkokaupassa, on meidän myymälässämme myynnissä nimellä lyhyt tylli. Niitä on valkoisia ja mustia. Ja sitten tämä mallinukella päällä oleva mekko on sitten taas nimenomaan sitä 50-luvun muotia. Silloin ei ollut näin lyhyitä mekkoja kuin mitä minulla on päällä. Tämä on semmoinen modernimpi versio siitä. 50-luvulla mekot oli aina sinne polven alapuolelle. Sitä kutsutaan G-lengthiksi, eli polven alapuolella täällä suurin piirtein pohkeen yläosassa. Niin se on sellainen vintage-mitta ja sitä varten meillä on myynnissä tämä pidempi tylli. Eli kun teet hankintaa, ehkä ensimmäistä tyllihankintaa, niin katso sinne vaatekaappiin, minkä pituisia ne sinun mekot on. Ja sitten niin kuin sen mukaan valitse se tyyli, mutta saattaa olla, että tarvitset
2 eri pituista tylliä, koska mekkojakin on eri pituisia. Mutta lähde siitä, että katsot, voit vaikka mitata mittanauhalla, että minkä pituinen se mekko on. Tai kun katsot, vedät sen päälle, niin katsot, onko se polven alle vai polven päälle. Lyhyt tylli on se, mikä jää sinne polven päälle, ja pitkä tylli on se, mikä menee sinne polven alapuolelle. Ja tässä vielä näytän tämän tyllin, millainen se ihan tuotteena on. Sillä 50-luvullahan tyllit, niin kuin aito tylli on sellaista 6-kulmaista, aika kovaa materiaalia, mitä valmistetaan tyllivalmistuskoneilla. No, nykyään meidän modernina aikakautenamme niin tyllit ovat kehittyneet sillä lailla, että edelleen on saatavana sitä aitoa tylliä, mikä on sellaista kovaa ja pitää sen mekon tosi hyvin pystyssä, mutta sen huono puoli on se, että kun se on tosiaan sellainen 6-kulmainen niin kuin se reikä siinä tyllissä aina, niin se on myös aika kova ja se saattaa tuntua ihoa vasten vähän inhottavalta ja se saattaa myös se reuna hieman raapia, jos ei siihen laita jotain satiinikanttausta. Nyt meidän modernina aikana niin tyllejä tehdään myös tällaisesta verkkoneuloksesta. Ja näiden idea on se, että se on sellaista pehmeätä materiaalia, jolloin ei tarvitse tuskastua siitä, että se tuntuu karhealta ihoa vasten. Vaan nimenomaan tämä on hyvin pehmeätä, tämä tyllimateriaali. Se ei rypisty, sitä voi aika huoletta kuljettaa tälleen rypyssä ja edelleen se pysyy matkallakin hyvänä. Ja näissä meidän tylleissä on vielä sellainen tosi kiva yksityiskohta. Mennään tänne meidän hameen alle. Eli täällä on vuori täällä hameen alla vielä. Ja tää vuori täällä nimenomaan niin vielä niin kun tuntuu mukavalta tätä ihoa vasten. Ja vielä kun siinä on vuori, niin se esimerkiksi takerru silloin sukkahousuihin lainkaan, vaan se luistaa niitä sukkahousuja pitkin kivasti. Ja tässä tyllissä on tosiaankin 2 kerrosta. Ja se vielä, mikä täällä on kiva, niin täällä vyötärössä on tällaiset napit, jolloin tätä vyötärön ympärystä pystyy säätämään. Näitä tyllejä löytyy kyllä eri kokoisina, niitä löytyy pieniä ja isoja kokoja. Mutta tämä vyötärönauha on tosi joustava, se sopii monen eri kokoiselle. Ja täällä tosissaan on vielä tällaiset napit, eli tätä kuminauhan ympärystä pystyy sitten tarvittaessa vielä löysentämään ja kiristämään, jos on sille tarvetta. Ja tämä vyötärönauha on tässä tosissaan joustava. Mutta se mikä tässä on vielä se, mikä tekee juuri sitä tiimalasivartaloa, mistä puhuin aikaisemmin tuossa videon alussa, niin on se, että täältä vyötäröstä tämä tylli on kuitenkin vielä tällainen hyvin niin kuin vartalon myötäinen. Eli tää lähtee tästä vyötäröstä tää neulos näin aika suorana, se lähtee kyllä niin kuin levenämään tänne alaspäin, mutta tää varsinainen tyllikangas tai tää tyllineulos täällä ja tämä niin kuin rypytys ja leventäminen, niin se alkaa vasta vähän niin kuin myöhemmin, jolloin se saa sen sellaisen levenevän muodon, eikä niin, että se paksuntus lähtee heti tästä vyötäröstä. Ja se idea nimenomaan on juuri se, että se vyötärö siellä näyttää kapealta, ja kun se lähtee vasta vähän myöhemmin levenemään, niin silloin se saa sen tiimalasi niin kuin efektin aikaan siinä pukeutumisessa. Ja täällä nämä helmat on vielä viimeistelty tällaisilla röyhelöillä, eli sitten kun se sieltä näkyy pikkasen se tyllin reuna, niin se on tommonen kaunis röyhelöiden ja viimeistellyn näköinen. Tässä oli meidän tietopaketti tylleistä, tyllihameista. Ja jos sinulla on jotain kysyttävää, niin vastaan kysymyksiin tosi mielelläni. Laita minulle sähköpostia tai sitten tule meidän Pinokkaraken foorumille ja kysy siellä kysymyksiä, niin minä olen siellä paikalla kyllä vastaamassa ja niin on kaikki muutkin meidän ihanat Garage Girl Clubilaiset. Tervetuloa mukaan keskustelemaan. Moikka!